No niin, minä olen hammaslääkäri Pauliina Pajala ja olen toimin tässä Jyväskeskuksen vastaanotolla. Ja mä oon hammaslääkäri Jyri Pale ja mä oon myös täällä Jyväskeskuksessa sitten Saarijärvellä. Ja meillä oli tullut vähän tällaisia erilaisia kysymyksiä nyt hampaiden poistosta esimerkiksi. Ja ihan tämä ensimmäinen kysymys, mikä meillä oli tämä, että milloin hampaita joudutaan poistamaan? Vähän se yleisin syy, miksi sitä joudutaan pois ottamaan, että siinä hampaassa on se virtu reikä, eli karies edennyt niin pitkälle, että ei pysty enää järkevästi hammasta säästämään, että juurihoitokaan ei enää onnistu ja silloin tarvii ottaa pois. No, ja muita syitä sitten mitä voisi olla, niin varmaan paron syyt. Eli parodontti tarkoittaa sitä kiinnityskudosta, että jos se ei ole ihan siellä kunnossa tai sitten esimerkiksi joku viisauden hammas, joka ei ole kokonaan pystynyt puhkeamaan sinne suuhun, niin se voi aiheuttaa ongelmia sitten sille seuraavalle hampaalle. Voi esimerkiksi kerätä ruokaa ja sitten aiheuttaa ientulehdusta siihen alueelle ja voi vaarantaa se seuraava hampaan. Niin siksi yleensä näitä viisauden hampaitakin kysytään aina, miksi niitä pitää sieltä poistaa. Mutta yleensä ne aiheuttaa muita ongelmia siellä suussa, että sen takia niitä ei pysty siellä pitämään. Aina tilanteen mukaan arvioidaan se, että kannattaako se viisuri siinä jättää vai ottaa. Ja joskus oikomisen vuoksi pysyviä hampaitakin. Niin ja sekin vielä. Tai nuorelta poistetaan. Niin. Et joo, tosi paljon on kyllä erilaisia syitä siihen, niin että miksi joudutaan poistamaan. Ja se on aina tehdään, että se on se viimeinen vaihtoehto, että lähdetään poistamaan sitä hammasta yleensä. Että ja aina se merkitys purennalle katsotaan, että nyt jos on sellainen, että se on se viimeinen tärkeä kuutoshammas siellä, niin sitä yritetään ehkä vähän pidemmälle, mietitään sitä, että voiko sitä kuitenkin vaikka vielä säilyttää. Joo. No seuraava kysymys teillä oli, että kuinka pitkään hampaanpoiston jälkeen on normaalia, että tuntuu kipua? Niinpä, jotta ei lupaa liikaa potilaalle, niin kannattaa siitä aina varmasti ottaa tai mainita, että se on normaaliahan tavallisessa poistossa on sillä, että muutama päivä yleensä on, että joutuu särkylääkettä ottamaan. Että jos se särkylääke auttaa siihen kipuun ja se on nimenomaan vähenemässä päin koko ajan se kipu, niin se on ihan normaalia. Mutta mitä sanoisit, kuinka pitkään on normaalia, että se vielä on kipeä? Niin, no mä oon aina sanonut sille, että se riippuu tosi paljon sitä toimenpiteestä, että minkälainen se on mennyt. Onko mennyt kauhean pitkä aikaa, onko jouduttu käyttämään voimaa poistossa, poistamaan luuta sen hampaan ympäriltä. Ja yleensä mä oon sanonut sille, että se on paheneva kipu. Se on sellainen ensimmäinen merkki, että mistä tietää, että kaikki ei ole silloin välttämättä kunnossa. Nehän voi olla ihan vaikka parikin viikkoa, siellä voi olla sellaista kipua siellä alueella, jonkunlaista pientä tuntemusta. Mutta jos se kipu on koko aika lähdössä poispäin, niin silloin se on yleensä parantumassa. Et se on paheneva kipu on aina sitten sellainen ensimmäinen merkki, että nyt otetaan se vaikka hammas tänään pois ja sitten ei ole välttämättä seuraavana päivänä tarvinnut särkylääkettä, mutta sitten ehkä ylihuomenna joutuukin alkaa olla se, että no nyt vähän alkaa tuntumaan, että joutuu ottaa särkylääkettä, niin se alkaa olla jo heti sellainen ensimmäinen merkki, että siellä ei välttämättä ole silloin kaikki kunnossa, mutta se tosiaan riippuu tosi paljon siitä toimenpiteestä ja tai just, että kuinka hankala on ollut se poisto. Että yleensä nämä vaikuttaa tosi paljon siihen, että miten se parantuu, kuinka nopeasti lähtee parantumaan se poistokuoppa sieltä. Kyllä. Tuossa tulee monesti kyllä puhetta ja saattaa olla epävarmuutta, että onko tämä nyt ihan ok, että tämä on vieläkin näin kipeä. Niin. Joskus on tarpeen tulla näytille. Yleensä just se, että jos 2-3 vuorokautta jälkeen poistosta vasta alkaa kipua tai se yhtäkkiä pahenee, niin se voi tarkoittaa, että se poistokuoppa on sitten tulehtunut. Niin. Siihen liittyy muitakin merkkejä, joista sitten kans vähän yritetään etukäteen kertoa, että milloin kannattaa sitten oikeasti hakeutua meille uudestaan näytille. Aina soittaakin voi ja kuvailla oireita, niin se monesti auttaa, että tietää miten jatkaa sitä. No sitten, jos nyt on jouduttu poistaa se hammas, niin voiko sitä mitenkään lähteä korvaamaan ja miten sitä yleensä lähdetään korvaamaan sitten? Ja tarviiko korvata sitä hammasta? Kyllä. Niin ainahan se purennan merkitys, että jos on tosiaan joku näistä puruhampaista tai välihampaatkin monesti, tai sitten tietenkin esteettisellä alueella etuhammas, niin herkemmin mietitään sitä
sitä, että lähdetään jotakin rakentamaan tilalle, vai jos on ihan takahammas ja varsinkin just 7 tai 8, puhutaan 8 on se viisauden hammas, niin ilman muuta. Ilman pärjää oikein hyvin pureminen kun onnistuu. Mutta kyllähän se implantti on se, mitä monesti lähdetään yksittäisen hampaan puutoksen kohdalle laittamaan sitten tilalle. Et se joo, mä oon kyllä ihan samaa mieltä ja itse pidän ainakin niitä implantteja silleen parhaimpana, just varsinkin se yhden hampaan puutoksen, jos sillä on vain edellytykset, että se voidaan tehdä sille, että luuta löytyy alueelta. Ja no sitten on näitä muita vaihtoehtoja, on esimerkiksi ne sillat, muut tällaiset proteettiset vaihtoehdot ja irtoprotetiikka tarkoittaa ihan nyt näitä tällaisia suusta pois otettavia proteeseja, joilla sitten saa vähän enemmänkin niitä hampaita. Sitten sinne aina tulee vähän enemmän ehkä rakenteita sinne suuhun, että se implantti on siitä silloin, että sitä voi melkein sanoa, että se on niinku sellainen oma hammas, mutta kalleinhan se on niistä vaihtoehdoista, mutta paras se on kyllä sitten kuitenkin. Niinpä. Jos sitten useampia hampaita puuttuu molemmilta puolilta ja on niin kuin, että implantteja pitäisi laittaa suuhun sitten hirveän monta kappaletta, niin sitten se irrotettava osaproteesi sinne tosiaan voisi olla vaihtoehto. Ja hinnaltaankin monesti on halvempi verrattuna se implantti, jos niitä useampia joutuisi. Joo, tosi paljon halvempi. Että. Tietty aikataulu sitten kannattaa varmastikin muistaa sen, kun hammas poistetaan, niin välitön semmoinen suoraa implanttia ei siihen voi laittaa. Niin, harvemmin, että sitten se yleensä että se paraneminen vie aina sen 3 kuukautta aina ennen kuin päästään edes arvioimaan, että mikä se tilanne on, että miten voidaan lähteä sitä hoitamaan ja tarvitaanko niitä luullisia tai mitään. Ja meilläkin sitten ihan tehdään kyllä niitä, että jos tiedetään, että potilas haluaa siihen implantin ja se hammas joudutaan poistamaan, niin sittenhän samalla tehdään kutsutaan sellaisia socket preservation, joka tarkoittaa sitä hammaskuopan säilyttämistä, että sinne tuodaan keinoluuta sen poiston yhteydessä ja se nopeuttaa sitten sitä, että voidaan yleensä aloittaa se implantointi aikaisemmin siellä. Silloin on aika hyvin siitä. No miten sitten, jos joku miettii, että no miten mä nyt valmistaudun, jos huomenna on hampaan poisto, niin mitä se tekisi tässä, että kaikki menisi hyvin? No sinänsähän hyvä ruokailu on ainakin sellainen, että on syönyt hyvin, että sen jälkeen ei saa kuiskaa ihan heti, ei saa lähteä syömään, että se on 3 tuntia, mikä joutuu aina odottaa sen hampaan poiston jälkeen. Ja yleensä sitten se ruokavalio on vähän sellaista jäätelyä ja vähän kylmempää ja sosemaisempaa, mitä suositellaan syötäväksi. Tämä olisikin hyvä ruokailu siihen eteen ja sitten ei nyt kauheasti kannattaa sitä stressiä, että se ei nyt yhtään helpota, mutta se on helppo näin hammaslääkärinä sanoa, että ei saa stressata. Mutta aina tietysti kaikki tällaista, jos se on nukkunut, niin sitten kaikki tuntuu vähän kurjemmalta, että yrittäisi ottaa mahdollisimman rennosti ja aina kun näitä poistojakin tehdään, niin pääsääntöisesti mikäänhän ei niin pitäisi sattua sinänsä. Et ainoat tilanteet, missä niin voi olla sitten hampaan poistossa yleensä kipu, on se, että se hammas on ollut tosi tulehtunut. Et yleensä ne kyllä saadaan puutumaan sitten ajan ja sen kanssa, että sinne vaan laitetaan tarpeeksi sitä ainetta. Tämä on nyt niin kuin aina on niitä harvoja tapauksia, että se voi olla vähän kipeämpää se homma. Ja sitten aina mietitään, että onko tämä se oikea vaihe lähteä esimerkiksi sitä poistamaankaan sitten, mutta sinänsä siihen niin syö hyvin ja Kyllä tuohon pakko sanoa vielä, että sydämen asia on kyllä meillä varmaan täällä kaikilla se, että se potilas voi olla huoletta sen kanssa, että se osaa kertoa palautetta, että tuntuuko joku siinä poistossa pahalta ja muuten kysellään ahkerasti, että mikä fiilis siinä on, että ei tarvitse ajatella, että siinä joutuu niin kuin monttu auki olemaan ja hammasta revitään. Niin, revitään irti. Kuulostaa pahalta. Tämä on monen mielikuva siitä poistosta, jos ei ole ennen tehty. Ja sitten yrittää tuoda sitä realistista näkökulmaa, mitä se yleensä on. Joo, että ei sellainen voimalaji ole se hampaan poisto, että se on enemmänkin se on tekniikkalaji, että se koetetaan ottaa sieltä silleen nätisti pois, säästäen luuta ja ei ruhjota niitä alueita siellä. Se on kaikkein etu siinä, että sit se parantuu just paremmin sen jälkeen ja on niinku ehkä kivempi se toimenpide, kun se hammaslääkäri ei roiku siellä leuassa sitten pihtien kanssa. Niin, just näin. No voiko yleishammaslääkäri poistaa hampaan? Kyllä voi. Se on aika perustoimenpiteitä, niin. Se on kyllä, joo. Mutta milloin sä ajattelit sitten,
nyt mä säästän potilasta ja vähän itseänikin, että laitan tämän jollekin muulle. No se on yleensä sitten yleisin tapaus on se, että siellä on se viisaudenhammas, yleisin vielä just alaviisaudenhammas. Meillä menee täällä saa hermokanava, joka on joskus ne viisaudenhampat, jos ne on kokonaan päässyt puhkeamaan sinne suuhun ja ne on vaikka vähän vielä luunkin sisällä osittain, niin ne juuret voi kuvautua tai ne hampaan juuret, niin ne voi olla jopa siellä hermokanavassa ja joskus jopa kietoutunut ihan sen hermo ympärillä. Ja siksi aina me varaudutaan näissäkin toimenpiteissä, varsinkin niissä alaviisureissa, niin me otetaan aina saa iso röntgenkuva sieltä suusta ja se on sieltä sitten arvioida, että kuinka lähelle se juuri menee sitä hermokanavaa. Ja tämä on ehkä se yleisin, milloin sitten laitetaan kirurgille sitten poistoon, on se, että on sellainen tosi syvällä jossain oleva alaviisaudenhammas, jossa on hermovaurion vaara. Että se kirurgi on sitten, hän yleensä meilläkin sitten on se henkilö, joka tekee näitä, niin kuin päivätyökseen näitä hommia. Varauduttu siihen asiaan ja valmiudet on sinne paremmat sitten, kun sitä lähdetään siellä hoitamaan. Kyllä, että on turvallinen vaihtoehto siinä vaiheessa, että vaikka toinen tilanne, että jos on hampaan juurten muoto tosi haastavan näköinen heti röntgenkuvassa, että jos on käynyt sen verran, että tietää, että se on sitten pitkäkestoinen operaatio vaikka ja tarvitaan se sellainen leikkauksellinen poisto, että hieman autetaan sieltä ientä aukastaan, niin sitten se on hyvä laittaa jo ihan lähtökohtaisesti sinne meidän taitavalle hammaskirurgille. Kyllä. Kaikki pääsee paljon helpommin. No niin, se on just näin, että sitten kun se toimenpide siinä sujuu niin kuin määrätietoisesti ja sukkelasti, niin se parantuminen aina on yleensä myös parempaa siinä, niin että jos se mitä kauemmin se kestää yleensä toimenpide, niin sitä odotettavissa on niin kuin enemmän aina niitä komplikaatioita siinä, niin sitten, että se aina arvioidaan hammas kerrallaan, että mitä siinä kannattaa lähteä tekemään, mutta yleensä hammaslääkärit siis ihan niin kuin perustoimenpiteisiin kuuluu kyllä hampaiden poistot ja se ei ole sinänsä mikään sellainen ihmeellinen toimenpide. Joo. Meillä ei sen enempää varmaan tässä nyt ollut kysymyksiä, mutta kyllä. Vastataan mielellään uusiin kysymyksiin täällä. Jos haluaa lähettää kysymyksiä, niin varmaan sinne voi lähettää, me voidaan kyllä vastailla sitten. Kiitos.